No niin, hyvää päivää. Nyt olisi muutama syy, minkä takia kannattaa äänestää tämän vuoden eduskuntavaaleissa. Pistetään ensimmäiseksi semmoinen kysymys tässä esille ihmisille, että minkä takia kannattaa mennä äänestämään ja minkä takia kannattaa antaa vielä äänensä Suomen puolesta. Meillä on semmoinen systeemi täällä Suomessa kuin D'Hondtin menetelmä äänten laskemisessa. Se tarkoittaa sitä, että jos sä haluatkin antaa jollekin henkilölle äänes, joka ajaa niin kuin niitä asioita, jotka susta tuntuu, että hei, tää puhuu hyvin ja tää on semmonen, joka on erittäin miellyttävä minua kohtaan. Sun pitää miettiä yhtä asiaa, mihin puolueeseen se kuuluu ja kenelle se ääni menee. Koska meillä on semmonen järjestelmä, joka suosii isoja puolueita. Jos niillä on jo valmiiksi isot resurssit ja muuta, siis sä äänestät jotain pientä puoluetta, joka sanoo, että hei, mä tykkään tosta tyypistä, että se uskaltaa puhua. Niin tosiasia on se, että se ääni voi mennä sillä tavalla pilalle. Eli sä et saa ketään sellaista ihmistä sinne eduskuntaan, joka ajaisi sitä asiaa, mistä sä pidät. Sun pitää miettiä sen tähden, mitä puoluetta sun kannattaa äänestää. Meidän Suomessa on monta suurta puoluetta ja sulla on mahdollisuus nyt miettiä, että hei, mikä näistä suurista puolueista on se, joka on tehnyt viimeisen vaalikauden aikana Suomelle hyvää, mikä on tehnyt pahaa. Mikä lupaa jotain ja joka pitää lupauksensa tai yrittää edes tehdä niin. Sen takia mä laitan oman suositukseni, että kannattaisi äänestää jotain niin kuin perussuomalaiset, koska he pitää sen, mitä he on lähtenyt sanomaan ja on jo kautta linjan koittavat pitää. Se, mitä siellä on ollut sitten, että vanha perussuomalaisten linja, joka oli sitten Soinia ja muita, jotka sitten käänsi takkia ja muuta, pitää unohtaa, että nämä ei ole mukana siinä, että nyt kun on Halla-ahoa ja muita johtamassa, niin siellä on paljon enemmän sellaista väkeä, joka pitää sen linjan, jota ne sanoo ja johon ne on lähtenyt. Jos sä annat äänes, sanotaan nyt, että sä annat vaikka Halla-aholle äänen tai jollekin siellä perussuomalaisissa, se ääni menee sille puolueelle ja se tarkoittaa sitä, että D'Hondtin menee telmällä, koska se on pikkasen isompi porukka, sieltä pääsee väkeä eduskuntaan. Sanat äänes jollekin pienelle, sanotaan jollekin pienelle puolelle, joka on ilmestynyt tyhjästä. Sä ajattelet, että hei, se ajaa vielä paremmin näitä asioita, josta mä pidän, tai joka olisi semmoinen hyvä henkilö. Se ääni katoaa, henkilö ei pääse minnekään, ja se ottaa sen äänen pois sitten ikään kuin, sanotaan, joltain sellaisilta henkilöltä, jotka olisi voinut ajaa sun asiaa. Eli mieti sitä. Mieti tarkkaan nyt tätä, että älä ajattele sitä sillä menetelmällä, että minä haluan sen minun ehdokkaani sinne eduskuntaan, vaan ajattele sitä, onko tämä puolue, jolle mä annan sen ääneni, ajamassa sitä asiaa, joka voisi viedä Suomen etua eteenpäin. Ja nyt puhutaan Suomen edusta, ei siitä, että ajetaan joku henkilö eduskuntaa, joka sanoo sen, mitä sä haluat kuulla, ja se ajaa puolueen, pelkästään puolueen etua, koska puolue voi ajaa mitä tahansa. Tässä on nyt esimerkiksi semmoinen kysymys, että mitä puolue edustaa, ei mitä ehdokas. Sun pitää tietää se, että sulla on se puolue, jota sä äänestät, vaikka sä annatkin ääne sille ehdokkaalle. Ja sen takia jälleen kerran mä suosittelisin esimerkiksi sellaista puoluetta kuin perussuomalaiset. Koska me tiedetään, että siellä on linjaan enemmän sen Suomen puolella, eikä sen, joka siellä sanotaan, esimerkiksi me puhutaan vihreistä tai tällaista, jotka sanoo, että joo, me halutaan vihreä Suomi, me halutaan ilmastonmuutos kuriin ja muuta. Ja mitä he tekee, kun hän pääsee valtaan? He ajaa ensimmäiseksi sitä, että Helsinki rakennetaan ihan umpeen, koska se vaan kuuluu, että se säästää jollain tavalla luontoa. Mutta tosiasia, että se ei säästä mitään luontoa, vaan se on Agenda 21, joka on YK:ssa siellä semmoinen asiakirja, joka ajaa, että ilmastonmuutoksen nimellä ajettava politiikka, jolla ei mitään tekemistä ilmastonmuutoksen kanssa, vaan sen nimellä voidaan ajaa päätöksiä läpi. Ja tässä nyt on se, että mitä on ennen aikaa jo tiedetty, että vihreä liike Greenpeaceista lähtien heidän perustajat sanoivat aikoinaan, että kun he lähti hyvällä mielellä siihen, he ei voinut jatkaa siinä, vaan erosivat, koska sanoi, että kommunistit tuli ja sanoi, että he huomasivat, että he voivat ottaa tällaisen vihreän liikkeen valtaansa ja ajaa tällaista marxista ajatusmaailmaa vihreän liikkeen nimellä. Se on aina ollut ihmiskunnan historiassa tämä sama ajatus, niin kuin, että saatat hyvän idean, joka ihmiset, hei, tämä on hieno asia, ja sitten kun ne äänestää sua sen takia, että mä säästän kukan tuolla, niin sitten kun ne pääsee valtaan, niin vetää sulta rahat sun lompakosta, ja sitten sanoo, että koska me säästämme luontoa, sinut pitää köyhdyttää, ja ne rahat pitää antaa jollekin rikkaalle taholle. Eli miettikää vähän tarkkaan sitä, kun te menette
annatte äänenne vaikka vihreän ajatuksen tähden. Se ei pidä paikkaansa. Kannattaa kuunnella ja tutkia sitä asiaa enemmän ja miettiä jotain ilmastonmuutoksen asioita ja huomata, että hetkonen nytte. Satelliittikuvat sanoo, että mitään lämpenemistä ei ole tapahtunut, mikään jää ei ole sulannut niin kauan kuin on mitään satelliittitarkastusta ollut asiassa, niin kummallakaan navalla. Se on vähän outo se napa, joka on sulannut sitten siellä niin kuin mielikuvituksessa. Sen tähden on tehty poliittisia päätöksiä. Eli tässäkin asiassa kannattaisi mun mielestä erityisesti äänestää perussuomalaisia, jolla on jalat maassa ja ne sanoo, että ei tuhota Suomen työtä tekevää väkeä, teollisuutta, joka on joutuu näiden tällaisten vihreän politiikan nimellä menevän varojen siirron tähden hyvin ahtaalle. Eli äänestäkää todella semmosia henkilöitä, jotka on realismin puolella tässäkin asiassa. Sitten kannattaa muistaa se, että mitä tapahtui viime tämän eduskunnan aikana. Mitä oli vanhusten, lasten ja yleensä tämmöisen niin kuin moraaliarvojen ja semmoisten, sanotaan sellaisen moraaliarvojen, niin kuin, että puhutaan, ajetaan yhden tai kahden ryhmän ajatuksia ja niin kuin niin sanottuja etuja, lainausmerkeissä etuja, vähemmistöjen etuja. Ja sitten puhutaan, että me ollaan tehty niin paljon hyvää näiden edustamiseksi, mutta miten on ne, jotka on ollut siellä, joiden etuja ei ollenkaan tarvinnut sen takia miettiä. Vanhukset, jotka on kuollut sinne, niin koska ei saa käyttää 4 pyyhettä ulosteiden pyyhkimiseen, koska se on liikaa. Ja sitten sanotaan kokoomuksen ja muiden puolelta, Sipilän puolelta, että olemme katsoneet, että ovat tehneet ihan hyvää työtä, että hyvät on tarkastettu asiat. Niin, mutta entä ne ruumiit, jotka on kuollut sinne ja miten tämä järjestelmä on nyt muuttumassa? Onko se niin, että voidaan puhua homojen asioista, transsukupuolisten asiasta tai jostain muusta ja unohtaa vanhukset jonnekin sitten, he saa kuolla sinne niin, koska me olemme edistyksen asialla. Tämä on toinen tapa, millä tavalla politiikkaa tehdään teidän yli, pään yli. Teille puhutaan aina tietyistä asioista, mutta ei koskaan niistä, jotka on todellisia ongelmia, jotka voitaisiin hoitaa. Homoasia ei ole koskaan Suomessa ollut joku suunnaton ongelma, johon pitäisi kiinnittää valtava huomio ja valtavat rahat. Minkä takia vihreät tai joku muu puolue ratsastaa sillä? Pelkästään jollain tämmöisillä asioilla valtaan ja sitten sulkevat kadut tuolla Helsingissä ja sanoo, että ei saa autolla ajaa. Siellä kukka voi kuolla jossain, jos autolla ajaa. Ja sitten vedetään ihmisiltä elämä huonommaksi ja sanotaan, että tämä jollain tavalla säästää Suomea. Suomi on muun muassa tässä ilmastoasiassa Euroopan kärkeä. Me ollaan tehty hirveät luovutukset meidän niin kuin päästöissä ja muissa, ikään kuin ajatellen, että me ollaan tehty jotain hyvää, Eurooppa ei ole tehnyt mitään, Kiina ei tee mitään, ja maailma pysyy edelleen ihan samalla lämpötilalla, ei tarvitse pelätä, että täällä tulee joku vuonna 2009 New York hukkuu veden alle, kun Al Gore sanoo näin. Sitä ei tarvitse pelätä. Ennemmin sun kannattaa pelätä sitä, että Al Gore ottaa sen 100 miljoonan omaisuutensa joukkoon sunkin rahoistasi jotain, koska sinä olet äänestänyt vihreitä, tai sinä olet äänestänyt ilmastonmuutoksen, kauhean ilmastonmuutoksen tähden. Kannattaa miettiä siis hyvin tarkkaan, että jos sä äänestät jotain puoluetta tai jotain liikettä sen takia, että heillä on joku tämmönen iso agenda, iso tämmönen näin, joka, ja sit sä kysyt, että no mitä te aiotte tehdä vanhuksille, kun on nyt iso ongelma, aiotteko te auttaa heitä? Jos he ei vastaa mitään, eikä tuu vastaa mitään, ja sä tiedät, että heitä ei kiinnosta tipan vertaa, mitä tapahtuu näille ihmisille, joita sinä ja minä ja meidän vanhemmat ja isovanhemmat ja muut ovat. Elikkä tässä mä sanoin, Halla-aho on puhunut viisaita näissä ja moni perussuomalaisista on puhunut viisaita. Sitten mä haluaisin katsoa tästä vielä semmoisen, että ihan tämän niin kuin loppuun oikeastaan voisin sanoa, koska tässä on tullut jo monta asiaa. Turha sitä tehdä liian pitkään. Kerrataan sen verran vielä vähän, että sulla on ääni, sä voit käyttää sen. Älä hukkaa sun ääntäs, mene äänestämään. Äänestä sellaista puoluetta, jonka sä tiedät, että voi päästä valtaan. Ja tällä hetkellä sellainen puolue on perussuomalaiset. Valitettavasti moni pieni puolue ei ole sitä. Jos minä voisin muuttaa tämän järjestelmän, mä muuttaisin suoraan kansanvaaliin, että jokainen ääni merkitsisi yhtä paljon. Mutta tällä hetkellä
ääni ei merkitse yhtä paljon. Kun sä annat äänes perussuomalaisille, sä saat jonkun henkilön sinne eduskuntaan, joka tulee ajamaan sitä, että joku vanhus ei kuole sinne laitokseen. Ja joku, sä saat sinne jonkun henkilön, joka tulee sanomaan siellä, että hei, ei viedä tuolta paperiteollisuudelta, ei viedä noilta ihmisiltä työpaikkoja sen takia, että meillä menee 0,02 tai 0,002% joku päästö vähemmäksi, kun se on jo nyt puolet parempi kuin se on missään muualla Euroopassa. Ei tuhota meidän kansaa näillä ajatuksilla. Eikä myöskään mennä siihen mukaan, että ruvetaan puhumaan, että jälleen kerran, kymmenettä kertaa, homojen oikeudet on vedetty alas tai transujen oikeudet on vedetty alas. Uskotaan jo, että Suomessa on maailman parhaimmat ihmisoikeudet näille henkilöille. Samalla tavalla uskotaan myöskin niin, että ensin Suomen kansalaisten oikeudet tulisi ajaa, eikä se, että jos tänne tulee Ruotsin rajan yli 10 eri maan kautta tulleita ihmisiä, jotka on asunut muissa maissa jo Euroopassa, tulee tänne hakemaan meidän edut nostamaan ja viipyy täällä ja sitten ehkä lähtee, jos haluat lähteä, niin otetaan nyt sinne eduskuntaan semmoiset henkilöt, jotka rupeaa päättämään sanoa, että hei, muutetaan sitä, vähän tätä lainsäädäntöä niin, että tänne ei voi kävellä enää niin kuin tosta noin ovesta sisään ja sanoa, että rahat kouraa. Pitäisi vähän tietää, ketä tänne tulee, minkä takia tulee ja kuinka kauan he saa täällä olla. Pitäisi myös katsoa, että ne, jotka täällä on, ei rupea aiheuttamaan jonkun oman kulttuurillisen ajatusmaailmansa tähden hakkaamaan pikkutyttöjä, raiskaamaan pikkutyttöjä, poikia, tappamaan ihmisiä kadulla ja sanomaan, että purkamaan omaa paholoa tai levittämään omaan agendaansa islamista tai jostain muusta. Tämä pitäisi ymmärtää, tähän pitäisi puuttua. Ja jos sä äänestät jotain semmoisia henkilöitä, jotka on pelkästään puolueensa edustajia, ne sanoo, että minä teen kaikki nämä asiat, ja sä katot, että niiden puolue ei tee mitään sellaista. Sä tiedät, että sä et saa ketään sinne eduskuntaan, joka tulee muuttaa mitään. Sen tähden, hyvä ihminen, käytä se äänes ja äänestä sellaista, joka meidän järjestelmässämme voi päästä sinne. Ja se on tällä hetkellä perussuomalaiset. Sun ei tarvitse tykätä jokaisesta asiasta, mitä ne edustaa, mutta sun pitää tajuta, että jos sä haluat, että tämä järjestelmä muuttuu, niin sun on saatava sinne uusia henkilöitä. Tämä on yhtä totta, kuin on totta myös se, että me kaikki ollaan syntiä tehty, ollaan Jumalan kirkkautta vailla. Jokainen, joka huutaa Herran nimeä pelastun, sanoo Raamattu. Meidän jokaisen pitäisi ymmärtää myös se, että me ollaan vastuullisia taivaaseen, Jumalalle itselleen, jokaisesta sanasta, jokaisesta teosta, mitä me ollaan tehty. Ja jokainen ihminen voi pelastua ilman kirkkoja, ilman kasteita, ilman mitään hienoja juttuja, mitä me tarvittaisiin sen ympärille, että voidaan sanoa, että ihmiset ovat joko uskovaisia tai ei. Ei vaan ihmiset ovat joko pelastuneita tai he ovat ilman sitä pelastusta. Ja jos sinulla ei ole pelastusta, niin tänä päivänä sinä voit saada sen huutamalla Herran Jeesuksen Kristuksen nimeä. Hän kuoli meidän syntien edestä, minun ja sinun, ja hänet haudattiin, hän nousi kuolleista kolmantena päivänä kirjoitusten mukaan. Jokainen, joka uskoo sen ja sanoo, että minä olen syntinen, en mä sinne taivaaseen omin teoin pääse. Pelasta minut Jeesuksen Kristuksen ansioilla, Herra Jeesus Kristus, minä pyydän, niin sinä saat pelastuksen lahjana. Se on samalla tavalla, kun sä oot saanut lahjana syntyä Suomeen, ja se on hieno asia saada Suomen kansalainen tällä hetkellä. Annetaan sen olla hieno asia. Ei tehdä tästä sitä maata, jossa jokainen on vaan semmoinen köyhimys, joka asuu korttelissa, jossa ei ole mitään tilaa, ja pelkää sitä, että joku kukka kuolee tuolla, kun eduskunta niin sanoo, kun he vetää rahat, että enemmän veroja, enemmän rahaa sinulta pois, köyhät kyykkyyn, kaikki työttömät kyykkyyn, vaan sen takia, että he voivat ottaa rahat sen pelon kautta, jota he viljelee, joka ei perustu faktoille. Ota tähän asiaan kantaa antamalla äänesi. Minun ehdotukseni on, että antaisit sen perussuomalaisille, jotta kaikki suomalaiset vois nähdä, että muutos voi tulla myös Suomen sisältä, suomalaisista itsestään. Muistetaan näitä päättäjiä, Raamatun mukaan heidän puolestaan pitäisi rukoilla. Ei vihata, vaan tehdään päätös, käytetään ääntä. Käytä sitä hyvä nukkuva nuori tai vanhus tai kuka tahansa, anna äänesi nyt. Kiitos teille, hyvää äänestysvuotta. Voitto!